Moikka! Tervetuloa uuteen vuoteen Sarin ja Tiinan kanssa. Tervepä terve kaikille ja oikein ihanaa uutta vuotta. Joo, tämä uusi vuosi oli jotenkin itsellä ainakin semmoinen, että odotti, että no niin, vaihtuupa tuo vuosi, vaihtuisipa tuo vuosi nyt jotenkin sillä niin kuin, että alkaa uudet energiat ja sitten tämä jotenkin tämä kuva on vähän sellainen, että kuvastaa, että ei tuossa nyt silleen silmänräpäyksessä muuttunutkaan yhtään mikään, kun vuosi vaihtui, mutta kuitenkin on jotenkin hyvinkin merkittävä vuodenvaihdos meillä tässä meneillään. Ja on tällaista niin kuin, mm, äh, soljuvaa, sekaantuvia värejä ja jotenkin tällaista hähmäistä ja sitten on taas jotenkin tällaista hyvin geometrista ja teknistä ja tämmöistä jotenkin tässä energiassa ja fiiliksissä. Mitäs sulla, Sari, ensimmäiset tunnelmat? No ihan samanlaiset tunnelmat, että on ollut, niin kuin jos henkilökohtaisesti ajattelen tätä loppuvuotta, niin tämä on ollut aivan suoraan sanottuna hirveetä. Niin semmoista se nyt on ollut, mutta se on just tämä päättymiset ja nämä niin kuin ysi vuosi alkaa, niin ja just niin kuin sanoit, toi on mun mielestä hyvä muistuttaa nyt kaikille myöskin just se, että mikään ei tapahdu, niin kuin, että kun kello 12 viime yö löi, että sitten alkaa, niin kuin, että jumat suikka, nyt niin kuin, on uudet jutut, kun nimenomaan kun tämä on päättymisen vuosi, niin tässä on paljon päätöksiä vielä, niin kuin, et en koe millään tavalla kans sitä, että nyt olisi niin kuin sellainen hip, hip hurraa olotilat, vaan ennemminkin just niin kuin sä sanoit, vähän semmoiset hämyiset, hähmäiset ja, ja tuossa mitä juteltiinkin, että me ollaan kaikki vissiin vähän semmoisessa niin odotushuoneessa, vähän niin kuin odottamassa semmoista, että joku laukasisi jonkun uuden tapahtuman tai niin kuin uuden ajan, mikä ei ehkä nyt sitten ole vielä tässä ihan alkuvuonna. Me tehdään aika paljon niitä päättymisiä nyt vielä tämä alkuvuosi. Joo, siltä se tosiaan vaikuttaa ja tuntuu ja jotenkin hirveän vahva sellainen, että kyllä se uusi tuolla niin kuin niin kuin hämöttää jo, mutta siitä ei kyllä oikeasti ole mitään tietoa. Joo, Mutta joo, lähdetään niin tässä on nyt tosiaan meillä tarkoitus niin kuin astrologisesti ja tälle intuitiivisesti ja mitä meillä nyt tulee mieleen ja vaikka vapaamuotoisesti ja muutenkin ja jotenkin sitten mä oon paljon miettinyt tätä astrologian kerroksellisuutta ja uudistumista, mikä nyt kansainvälisesti ja joka puolella niin kuin astrologiaa katellaan ihan eri suunnista. On näitä useita asteroideja löydetty 2000-luvulla ja Käpyöplaneettoja 2000-luvulla ja sitten tosiaan voi sanoa me Sarin kanssa ehkä yhdessä löydettiin nämä Kalevalan asteroidit tässä tänä vuonna ja niin kuin monta suuntaa. Sitten on tämä galaktinen yhteys ja sitten jos ajattelee näitä kerrostimia, että tässä alimmaisessa kartassa on nämä perinteiset planeetat, täällä on sitten näitä erilaisia asteroideja, ja sitten täällä on nämä ylimmässä nämä galaktiset, ja nyt kun mä rupesin tätä karttaa katsoa ja miettiä, ja jotenkin se, että mikä nyt on, mihin suuntaan mennään, että jotenkin ei oikein silleen, että en halunnut pelkästään galaktisia yhteyksiä katsoa, en pelkästään asteroideja, en pelkästään perinteisiä, vähän kaikkea ja sitten jotenkin semmoisessa niin kuvastaa hyvin just sitä, että ei niin oikein, että kaikki on niin siirtymävaiheessa, kaikki on niin muutoksen tilassa, joo, katsotaan mitä ollaan kuitenkin saatu tähän niin kuin, sanotaan ehkä tässä ei koko vuotta katella, vaan tätä nimenomaan tätä meidän tätä päivää, tätä hetkeä, vaikka nyt puhuttiin siitä, että ei niinku, mikään yksi hetki ei mitään muuta niinku,
kertaheitolla, vaan että tämä on todellakin siirtymää, niin katsellaan vähän niin kuin tavallaan tätä tämän hetken, tämän päivän ja tämä kartta, mikä tässä nyt on, niin on niin kuin se ensimmäisen sekunnin, tämän vuoden ensimmäisen sekunnin, minuutin kartta. Ja sitten toisaalta katsotaan about niin kuin puolen vuoden ajalta tätä vuotta eteenpäin. Ja Toi, joo, sano vaan. voinko mä sanoa väliin sen verran, että toi oli hyvä toi, kun sä sanosit tuosta, niin kun, että kun on löydetty niin kun näitä planeettoja, asteroideja ja kaikkia mekin just näihin, just nimenomaan näihin kalevalaisiin, niin mulla on niinku semmoinen niinku kans viesti niinku kaikille, että nyt pitää ymmärtää se jotenkin niinku just sitä korkeammasta perspektiivistä kuitenkin kattominen, koska niin kaikki planeetat ja asteroidit on ollut olemassa aina. Niin kuin, nehän on tuolla siis maailmankaikkeudessa, mutta meidän tietoisuus on nyt niin kuin valmis niin sanotusti löytämään ja näkemään ne, mitä siellä on, ja mitä ne tuo meille sinne astrologiseenkin maailmaan lisää. Meidän, niin kuin koko ihmiskunta, tämä maaplaneetta on niin kuin valmis näillä energioilla vastaanottamaan, ja toki jo meidän tekniikkakin täällä, me pystytään ikään kuin näkemään tuonne niin sanotusti kauemmas ihan fyysisestikin nämä jotkut, mitkä ne nyt sitten on, kaukoputket on, en minä tiedä, millä niitä ihan sama. Mutta Mm, siis tarkoitan sitä, että jos mennään vaikka 10 vuotta taaksepäin, niin tämä ihmiskunta ei olisi ollut valmis vastaanottamaan tietoisuutta ihmisyyden kautta näistä planeetoista ja asteroideista, mitä niitä oli yli 5000 kappaleet löydetty viimeisen 6 vuoden aikana, mitä jostain tiedelehdestä siis luin, niin, mm, niin siis sehän on ihan valtava määrä, mutta sitten niin se ymmärrys siitä, että ainahan ne on ollut olemassa, mutta nyt vaan me ollaan valmiita tiedostamaan niiden olemassaolo. Ja tämä mun kyllä, mielestä kuvastaa mitä sä äsken sanoisit, että kaikki niin kuin astrologiakin on niin kuin heittämässä sen häränpyllyn tavallaan, koska meidän tietoisuus pystyy vastaanottamaan nyt sen niin sanotusti laajemman kuvan. Niin kuin, joo, kyllä. Joo, toi on ehdottomasti toi aspekti, että sieltä on tulossa sitä uutta, mutta sitten siinä on myöskin vahvasti se, että jos ajatellaan, että nykylänsimainen astrologia, niin sen kuitenkin se kaikki se juuri on tätä, tai se mistä se niinku on lähtenyt, niin se on monta tuhatta vuotta vanhaa ja kerrostumaa, ja toki tässä nyt sanotaan varmaan jostain 70-luvulta lähtien on tullut vahvasti tämä niinku psykologinen astrologia, mitä länsimainen astrologia vahvasti nykyään on, mutta kuitenkin siellä kaikessa on näiden planeettojen se perus niinku tulkinta tulee sieltä tuhansien vuosien takaa, ja mä koen, että meidän pitää päästää niistäkin vähän niin kuin irti. kyllä. Se on toinen iso aspekti. Mut nyt tässä, kun yrittää niin kuin, navigoida, että miten tässä välitilassa mennään, niin tämä voi olla vähän hapuiluakin. Ja on varmasti. No, kyllä Tota, tämä aika kollektiivista kyllä, kaikessa. joo, sallittakoon se meille kaikille. Mutta tosiaan, niin tässä nyt ekana otan esiin, ja varmasti jokainen astrologi tuo näitä esiin, niin kuin Suomessa ja maailmalla nämä isot siirtymät, mitä meillä on tässä nyt meneillään, ja Plutohan sen aloitti, kun siirtyy nyt sitten tuossa marraskuussa lopullisesti tuonne Vesimieheen, ja ää, ja sekin hän sahasi tässä pitkän aikaa ennen kuin se teki sen siirtymän. Ja nyt on sitten seuraavana vuorossa Neptunuksen siirtymä Oinaaseen ja Uranuksen siirtymä Kaksosiin. Okei, Pluto on se kaikista niin kuin näistä perinteisistä planeetoista se, joka sen kiertoaika on se 250 vuotta, eli hitaammin liikkuva, ja nythän se tulee olemaan vuoteen 44 asti täällä Vesimiehessä. Neptunuksen kiertoaika on 165 vuotta, eli se on ollut nyt vuodesta 2011 täällä kaloissa, eli omassa niin kuin, merkissään. Neptunus on tämä niin kuin, tietysti vesiplaneetta ja liitetään kaikkeen niin kuin, no Neptunus oli merten valtias ja Salassia oli hänen tuota, puolisonsa ja he niin kuin hallitsi valtameriä ja kaikkea
kaikkea vettä, mitä maapallolla on. Ja Neptunus on tietenkin vesiplaneettana liitetään tunteisiin ja herkkyyteen ja niin kuin kaikkeen henkisyyteen ää, ja niin kuin toki illuusioihin ja harhoihin ja kaikkeen. Ja jos nyt ajattelee, että vuodesta 2011 Neptunus on täällä aloittanut tätä kaloissa tai matkannut täällä kaloissa, niin 2011 myöskin ihan henkilökohtaisesti, mutta myöskin niin kuin isosti, niin henkisyys on lähtenyt niin kuin isoon nousuun ja on alkanut Kyllä. kaikenlaiset niin kuin, ihan valtavasti niin kuin, monenlaiset henkisyyden muodot niin kuin tässä ajassa on ollut. Ja nyt kun tämä Neptunus tosiaan tässä sahailee tässä niin kuin kalojen ja oinaan välillä, niin tässä on kun Neptunus ja oinasenergiat on niin kaukana toisistaan kuin vaan voi olla, kun Neptunus on feminiiniä, ää, vesieelementti, oinas on tulta ja maskuliinia ja Neptunus on niin kuin, tavallaan sitä näkymätöntä ja vähän niin kuin suljettua ja niin kuin lopettamisia ja päätöksiä. Kalat on niin kuin eläinradan viimeinen merkki, oinas on ensimmäinen merkki. Tässä on ihan hillitön muutos tässä energiassa. Tuleeko sinulla tässä kohtaa jotain? Joo, mut tulee sen verran tuosta 9-luvusta, siis kun, tässä nähdään just se, miten kaikki, tiedätkö, että et, on se sitten astrologiaa tai numerologiaa tai mitä vaan, niin kaikista tulee nyt se päättymisen juttu. Eli tämä luku myöskin nyt 9. Mä sen verran näistä 99 päivistä vuonna 2025 sanon, että täällähän on mielettömästi näitä 99 päiviä. Tammikuussa nyt ensimmäinen on 8.1. Eli siitähän tulee 9, 8+1 ja tämä on 9 vuosi, 99, 17 ensimmäistä, 26.1. helmikuussa taas 7. Eli näitä 9 päättymisen päiviä on ihan järjetön määrä. Mulla on täällä ne kyllä kaikki ylhäällä, mutta en rupea niitä nyt luettelemaan, mutta jokainen voi ajatella sen, katsoa itse, eli aina eli 7, vaikka helmikuussa sitten 7.2., niin siitä tulee 9 ja sitten on vuosiluku 9. Eli nämä päättymisen jutut ja sitten toinen juttu, mitä tässä tämä Neptunus, kun sä puhut feminiinistä, oinas, mikä maskuliini, mikä on nyt oikeasti niin tärkeä, vaikka sitä aina niin kuin toitotetaan feminiini, maskuliini energian tulemista yhteen ja samaksi, niin jumat suikka, kun se vaan on niin tärkeä juttu, että meissä jokaisessa yksilötasollakin, että pyrittäisiin siihen maskuliini-feminiini tasapainoon, mikä esimerkiksi mulla taas, jos niin kuin annan esimerkkinä, että saa siitä kiinni, niin on mulla itsellä hyvin vaikea ollut koko mun elämän, koska on pitänyt niin kuin pienestä pitäen pärjätä, sun on pitänyt aina pärjätä. Niin silloin sä nostat, ja se kuuluukin tehdä niin, että sä nostat omaa maskuliinienergiaa, Mm. koska se on eteenpäin menemisen ja niin kuin tekemisen energiaa, niin sitten kun sä oot valinnut naisen kehon ja sun on nostettava omasta maskuliinivoimaa, niin helposti sitten se oma feminiiniprinsiippi, niin kuin mullakin, niin se on tosi niin kuin, siis tunnistan sen hyvin, että Joo. se on mulla tosi alhaalla, koska mun on aina vaan, niin kuin, että no, mun on pärjättävä täällä yksin ja hoidettava asiat yksin. Ja, niin kuin, niin, tämä on niin kuin, ainakin mulla yksilötasolla niin kuin, hyvin voimakasta oppiläksyä tasapainottaa sitä, jonka kautta se menee kollektiiviin, jonka kautta se menee koko maailmankaikkeuteen, koska nyt pitää muistaa tämä myöskin kokonaisuus ylhäällä alhaalla. Eli kun mä heilautan kättä täällä näin, niin se on koko maailman kaikkeudessa, mihin se energia menee. Ja joku kun siellä maailmankaikkeuden jossain reunalla heilauttaa, olkoon sitten mikä valo-olento tahansa, heilauttaa kättään, niin se vaikuttaa meidän maapallon. Eli tässä tullaan just nyt siihen, että kun tarvitsisi ruveta katsoa niin kuin tosi korkeasta perspektiivistä tätä kokonaisuutta, ei vaan meidän maaplaneetan muutosta, mikä totta kai nyt kun me asutaan täällä tässä hetkessä, niin Mm. on tärkeä. Mutta tavallaan se kokonaisuus, se maailmankaikkeudellisuus on nyt ehkä se,
mikä tietoisuus meillä aukeakin, ja se on tosi, just tämä, että se on hämmentävää. Mm, Se on hämmentävää, se niin kuin herkkyydestä puhuttiin just tuossa mm, niin kuin joo, ennen kuin aloitettiin, että se herkkyys, mikä itselläkin olisi syytä ottaa nyt tosiaan ehkä käyttöön, en vielä tiedä tosiaan miten, mutta jotenkin, niin tässä on niin kuin isot asiat, ja kun se on mun mielestä mahtavaa, että se tulee myöskin tuolta nimenomaan niin sanotusti faktasti, mm, mm. astrologisesti näkyviin nämä jutut, niin mä oon aina, että jee. Joo, Joo, se, olen hyviä niin, taas. joo. Joo, niinhän se on hämmentävää, että kyllä nämä niin kuin kaikki vaan niin kuin nivoutuu niin yhteen ja ne kaikki kertoo niin sanotusti samaa tarinaa. Totta kai niin kuin variaatioita ja kaikkea löytyy, mutta joo, tämä on ihan huikeeta ja katsotaan tuosta vähän erityyppisesti kans, mutta vielä mainitsen tästä Uranuksesta. Uranus, kun on se semmoista räjähtävää yllätyksellistä muutosta ja nyt kun se on ollut täällä ää, tuota, härän merkissä eli maa-elementin merkissä ja siirtyy nyt kaksosiin ilmaelementtiin, niin jotenkin niin kuin, tähän liitetään niin kuin, tavallaan vahvasti hyvin paljon niin kuin Uranus ja kaksoset, että niin kuin, no mitä nyt paljon puhutaan teknologian kehityksestä myöskin liittyen tähän Pluton siirtymään vesimieheen, mutta niin kuin täällä nyt on tämä kolmio, mitä nämä muodostaa keskenään, ja nämä menee tässä aika pitkän aikaa tällaisessa niin kuin nätissä harmoniassa niin kuin keskenään, niin sekin kuvastaa, että nämä kaikki kolme niin kuin tällaista, mitä nämä nyt on, tällaisia sukupolviplaneettoja, jotka kuvastaa tätä meidän isoa muutoskohtaa, niin ne kulkee harmoniassa. Ne kaikki vie samaan suuntaan. Siellä on niin iso vääntövoima nyt, niin kuin joka niin kuin, tavallaan meidän niin kuin psyyken syvillä tasoilla. Et kun ajatellaan, että nämä on niitä sellaisia, juurikin sellaisia pitkäkestoisia planeettoja, jotka niin kuin, muuntaa sitä meidän kollektiivia, jokaisen henkilökohtaista niin kuin, psyyken tilaa niin sanotusti, niin tämä on niin huikeeta, että tämä on tapahtumassa nyt yhtä aikaa. En tiedä, jotkut astrologit näitä on katsonut, että milloin viimeksi tällä on tapahtunut, mutta ei, ei ihan lähiaikoina historiassa. Ja se toisaalta just onkin se, että okei, eipä katellakaan sinne historiaan, että katellaan eteenpäin enemmän. Ää, Niin, ehkä siinä on ne aikaikkunat aika jättää pois niin kuin siitä historiasta, että mitä silloin joskus on tapahtunut, vaan, koska mun mielestä sekin on aika tärkeä asia tässä hetkessä, ne aikaikkunoiden sulkeutumiset. Et se on ihan kyllä, hyvä. kyllä. Katsotaan, mikä mulla oli seuraava kuva. Näin. Joo, eli tämä nyt on taas edelleenkin tätä ensimmäistä karttaa. Tämä on nyt niin kuin Suomen sijainnilla, ja Suomen sijainnilla sinällään tämä ei ole Suomen kartta millään tavalla, mutta Suomen sijainnin mukaan silloin tämä askendentti tuota, sijoittuu nyt sitten tänne vaan kolmosasteeseen jos ajatellaan, että kun henkilökohtaisella kartalla askendentti on sitä meidän niin kuin, miten me näyttäydytään maailmalle ja miten me katsotaan maailmaa, niin tälle kollektiivisesti se voisi ajatella just se, että okei, mikä on se meidän lähtökohta, miten me katsotaan tätä uutta vuotta, ja kun siellä on supergalaktinen keskus, ja mitä sä sanoit aikaisemmin siitä, että meidän pitää katsoa, tai alkaa muodostua laajempi ja laajempi kuva siitä, että mistä me katsotaan, miten me suhtaudutaan, ja miten me saadaan, jotta me selvitään tästä niin kuin näistä isoista mullistuksista, niin se on meille hyväksi katsoa niin kuin isommasta perspektiivistä. Ja tämä ensimmäinen hetki tänä vuonna niin juurikin nyt sit alleviivaa tätä, että siellä on toi supergalaktinen keskus, eli ei meidän galaksin keskus, joka on musta aukko, vaan se, kun meidän galaksi ja monta muuta galaksia
muodostaa sellaisen ison ryppään muistaakseni tuolla ää, Neitsyen, tuota, Neitsyen merkin suunnassa, niin, niin siellä on keskus, joka on myös tällainen musta aukko, eli ihan mieletön kosminen keskus, mikä syöttää meille tähän niin kuin vuoden alkuun tällaisen latauksen. Ja oikeastaan se, mitä tältä kartalta nostaisin galaktisiin liittyen muuta, on se, että täällä aurinko, kuu ja Pluto, kaikki on vahvasti yhtymässä Lyyran tähdistön tähtiin ja Lyyran nebulaan. Eli voimakkaasti meidän Lyyralta tuleva perimämme on tässä nyt niin kuin, mukana tässä meidän vuoden aloituksessa. Tämä on niin kuin jotenkin ää, tavallaan niin kuin luontevaa, koska jos nyt ajatellaan, että tämä meidän galaksin elämä, tai miten se niin kuin on se vahvasti se käsitys niin kuin, ää, käsittääkseni laajalti, että Lyyralta on lähtenyt tämä meidän ihmiskunnan, maapallonkin, DNA-pankki. niin, niin se, että tässä isossa muutoskohdan vuodessa niin lyyralaiset on täällä nyt vahvasti niin kuin meidän tukena, niin on niin kuin ihan mieletöntä. No sitten se, minkä halusin tänne ja on tähän nyt vähän niin kuin alleviivannut, tämä Väinö eli Väinämöinen tuolta kalevalaisesta toin sen tähän esiin, koska se on no 3 asteen päässä tai oppositiossa tuolla tähän Venukseen, ja Venus taas, no se on täällä vesimiehen merkissä itse, mutta on oppositiossa Hydra Alphadiin Venus meidän feminiinienergia, meidän niin kuin sydänkeskus, meidän arvot, meidän niin kuin, meidän, no, meidän niin kuin, meidän jollain tavalla pyhä feminiinisyys nyt tässä kohtaa, niin on yhtymässä ihan tarkalleen, ihan 000, eli ihan niin tarkka kuin voi olla, niin se on yhtymässä tässä hetkessä tuohon Hydraan, olisiko mulla täällä tämä Hydra tähtikuvio täällä, eli Hydra on ää, kaikista laajimmalle levittyvä tähtikuvio, vesikäärme, ja tämä Alphard on nyt täällä, joka on siinä tarkasti yhtymässä, ja vesikäärme, se liittyy niin vahvasti feminiinienergiaan, ja just tässä galaktisessa astrologiassa, niin täältä tulee niin kuin todella vahvat feminiinienergian, ja sitten taas niin kuin kaikki se, mitä tässä niin kuin vuosituhansien ajan on tämä feminiinienergian alas polkemiseen liittyvät teemat, niin tässä hetkessä on myöskin nyt tämä jotenkin tämä tämmöinen niin kuin, miten tätä nyt voisi sanoa, joku tällainen niin kuin, ää, viimeisten niin kuin työstöjen vaihe, itse mä tälleen, miten sulle Sari tähän nyt liittyen nousee? No kyllä mun nousee taas niin kuin ensinnäkin toi vesielementti, sehän on nyt monen kertaan jo mainittu. Eli ää, se, että me ladataan siihen veteen, mistä me tuossa yhdessä Zoomissa-ryhmässä puhuttiinkin Mm, aikaisemminkin tuosta, että kun sä pystyt lataamaan siihen, mitä sä juot, iloa, valoa, rakkautta, terveyttä, sitä paljon, tuolla on ihanat esimerkiksi tämä Satu Kekäläinen, ketä kuvaa näitä jää niin kuin kiteitä ja vesikiteitä, ja Masaru Emoto nyt on hyvin tunnettu näistä hänen vesimolekyylien valokuvaamisesta, niin se on oikeasti, ja me ollaan 70% vettä, se on tunnemaailma, se on se, että mitä sun kautta kulkeutuu. Vesihan on aina kierrossa, niin kun, että se on aina niin kuin kierrossa, ja sitten mikä yksi on tärkeää on ymmärtää se, että koko maailman kaikkeus muodostuu niin kuin semmoisesta plasmasta, mikä on niin kuin osa, niin kuin se on vettä.
Eli ei pelkästään tämä maapallolla, että meillä on vettä, vaan sitä oikeasti ihan joka puolella. Ja mun mielestä feminiini, maskuliini energia taas tämä niin kuin, ja tämä herkkyys ja tämä feminiinin just nouseminen, noitahaavat, kaikki nämä liittyy nyt niin valtavalla voimalla kaikki yhteen ja sen vanhan poistumaan, et ei mikään ihme, että täällä on niin yksilötasolla kuin kollektiivissakin, niin ollaan niin kuin vähän tosiaan hukassa, hämmentyneitä. Ei oikein tiedetä, ollaanko just niin kuin, että nostetaanko itsessämme feminiiniä vai maskuliinia, ja miten meidän pitäisi nyt ihmisyydessä naisena tai miehenä elää, olla, käyttäytyä, kohdata toinen ihminen, niin kuin, että mennään tämmöisen ihan arjenkin ihmisyyden, niin tuntuu jotenkin sekavalta varmaan se elämä, mutta älkää olko huolissani, kyllä se toivotaan, että se tässä suttautuu ja suttautuukin niin. Et kyllä mä näen tuon vesikäärmeen nyt jotenkin tosi vahvana myöskin niin kuin symbolina tälle ajalle. Tunteiden, kundaliinin, oman voiman myöskin, koska sehän on myöskin se, että se oma voima, että sä oikeasti puhut sitä omaa totuutta, elät elämääsi niin kuin susta tuntuu hyvältä, eikä niin kuin yhteiskuntavanhemmat tai puoliso tai kuka nyt ikinä eversi sun ympärillä on, ketä syöttää, että sun pitäisi toimia näin, vaan ei helkutti, kun meidän pitää nyt toimia niin kuin meistä tuntuu hyvältä itsestä ja olla siinä omassa totuudessa, koska jos me ei olla omassa totuudessa niin kollektiivisesti, me vaan jatketaan sitä niin sanottua, no mä pistän vähän sitaatteihin, valheessa elämistä. Ja senkin takia taas tämä maailman tilanne, jos ajatellaan näin, niin tämähän on just sitä, että sen takia tulee kaikkea, niin kuin, että ai kauhean, nyt tuli tommonenkin esiin, tai ai kauhean, nyt tuli tällainenkin esiin, kun se pitää nyt nostaa se kökkö ylös sieltä. Vaikka se ihmisyydessä tuntuisi kauhealta, että asiat luhistuu, vaikka meillä just, no, vaikka nyt terveydenhuolto esimerkkinä, kaikki menee, painetaan alas, mutta kun se vaan nyt pitää mennä niin, mutta murrosvaihe on meille, se on semmoista vähän niin kuin just semmoista hätännyksen ja semmoista, että mitä nyt tapahtuu, koska me ei nähdä sitä vielä sitä lopputulosta. Mm. Ja mun mielestä ei kuulukaan niin kuin, nähdä, en mä haluaisi tietää, mitä mun huomenna tapahtuu. Mm. Niin kuin, niin kuin sillä niin kuin tavallaan, et, tota, että tämä on kyllä todella mielenkiintoinen aika, kyllä voi hyvät päivät. On, joo. Mikähän mulla oli täällä? Joo, no tää oli edelleen tämän tammikuun ensimmäisen päivän siihen askendenttiin, eli siihen, mikä on se meidän joku ensimmäinen värähtely tässä ajassa, vuodessa, niin sieltä tulee siihen asteeseen, eli puhutaan näistä Sabian symboleista, jotka on jokaiseen eläinradan 360 asteeseen on kanavoitu tällainen symboli, ja siihen ascendentin kohtaan tulee tällainen, no tässä puhutaan nuorten ihmisten ryhmästä, jotka istuu tällaisella niin kuin nuotiotulella, vähän niin kuin leirikoulussa istutaan nuotion äärellä ja lauleskellaan. Vähän sellainen mielikuva tästä tulee, mutta tämä kertoo tällaisesta niin kuin meissä syvällä olevasta, kaikissa ihmisissä syvällä olevasta kaipuusta siihen johonkin yhteyteen, missä me voidaan olla just sellaisia kuin me ollaan ja meillä on se ryhmä, kenen kanssa me voidaan istua nuotion äärellä mikä alkaa just niin kuin jos tätä aikaa ajatellaan, että me voidaan kestää tätä ihmeellistä hämmennyksen aikaa tämä on myös tässä näin, ja kyllähän se niin kuin näkyy meillä niin kuin Suomessakin ja maailmanlaajuisesti, ja se on ihanaa, että muodostuu uusia ryhmiä, mutta kyllä mun täytyy sanoa ainakin henkilökohtaisesti, että mä oon kanssa vähän niin kuin sä puhuit Sari tuossa, että just tästä, että pitää selvitä itsekseen, niin kyllä mun elämänkulku tässä elämässä on kanssa mennyt silleen, että mä oon ollut aika lailla sellainen soolomatkaaja niin tottunut silleen
tottunut silleen hakea sen niin sanotusti ne vastaukset itseltä ja kaivaa ja tekee. Ja jännä juttu, mä näin, itse asiassa nyt tuli mieleen, mä näin viime yönä, mä oon nyt nähnyt itse asiassa aika paljon tällaisia niin kuin eläviä unia, ja mä näin viime yönä sellaisen, lyhyesti yritän kertoa sen pääpointin siitä unesta, niin sellaisen unen, että mä olin ilmeisesti siinä niin kuin ravintolan pitäjä ja sitten sinne tuli ryhmä, just jotain nuoria sinne niin kuin syömään ja mä kyselin niiltä, että mitä te haluatte syödä. Se oli vähän semmoinen hämmentävä, että se ei ollut ihan niin kuin ravintola, mutta joka tapauksessa mä koin, että mä oon emäntä, jonka täytyy tehdä ruoka näille niin kuin ihmisille ja lähdin sitä tekemään siitä niin kuin johonkin eri huoneeseen yksin. Siellä sitä suunnittelin. Ja sitten kun mä olin menossa kysymään, että no miten te haluatte nää, niin mä katsoin, että aha, nämä nyt tyypit tekeekin täältä ruoan jo. Ja mä niin kuin, mulle se viesti oli jotenkin silleen, että ei enää tolleen yksin siellä sivussa, vaan nyt niin kuin yhdessä. Ja tämä liittyy nyt jotenkin niin tähän näin, että joo, en tiedä mitä kaikkea muuta, mun täytyy siitä itse henkilökohtaisesti oivaltaa, mutta vahva, vahva teema tähän hetkeen. Kyllä, ja, ja itselläkin, no, niin kuin tuossa puhuttiin, et, et jotenkin mulla ainakin tästä loppuvuodesta, just kun no, oli nämä kaikki umpisuoleleikkaukset sun muut, niin jotenkin korostui sellainen syvä yksinäisyys, niin kuin, että on tuntunut, no nyt se herkkys tulee, mistä tiedät, niin saa tulla. Mm, Ää, niin kuin sellainen syvä yksinäisyys jotenkin. Mutta mä ehkä koen sen myöskin niin, että nyt meidän ehkä yksilötasoilla, ehkä meidän jokaisen pitää kokea nyt semmoinen kulminaatiopiste meidän sisällä, missä on niin kuin semmoinen syvä tyhjyys, yksinäisyys, öö, jotta me niin kuin, öö, auetaan sille niin kuin yhteisöllisyydelle. Niin kuin, ja jos mä nyt ajattelen niin kuin taas, jos mennään vähän niin kuin meihin suomalaisiin, niin mehän ollaan niin kuin, no meillä on se, että Suo, Kuokka ja Jussi. Siellä se yksi Jumalan kautta hakkaa kuokan kanssa sitä suota siellä kato, ja kyllä perkele täällä pärjätään aina yksin pärjätty. Eli meillähän on, niin kuin, se on vähän taas, kun tullaan näihin aikalinjoihin ja historiaan, se on meidän selkärangas, varsinkin suomalaisilla, että jos me ajatellaan jotain, no minkä ottaisin, vaikka nyt italialaiset, niillä on valtava se suku ja perhe ja yhdessyöminen ja saman katon alla eläminen, eihän Suomessa ole sellaista, niin mm, kuin, että me ollaan tosi niin kuin tämmöisiä jöröjukka rock niin kuin yksinäisiä, niin kuin, ja kuinka paljon täällä on yksinäisiä niin kuin vanhuksia, nuoret on yksin, siis no kaiken ikäisetkin varmaan, mä luulen, että meillä on nyt just tullut, niin kuin mitä, että ei tämä taas sattumaa, että sä oot löytänyt mm, tämmöisen, mm, että mennään yhdessä sinne leirinuotion ympärille, koska mä luulen, että se on syvä kaipuu meidän jokaisen sisään nyt löytää just se oma leirinuotio heimo, mm, minkä kanssa me saadaan olla sitä, mitä me ollaan, me saadaan tehdä, me saadaan jakaa meidän elämää, mutta mä ehkä jotenkin koen, että ainakin taas mulla se on niinku just se, että mun ehkä pitää mennä nyt johonkin just semmoiseen, tiedätkö, syvään kuoppaan, pisteeseen mun sisällä sen yksinäisyyden kanssa, jotta mä voin aueta sille. Eikä no kaikkihan nyt, ketkä tuntee, mutta tiedän, mä oon tosi sosiaalinen ja tietysti mulla on paljon asiakkaita ja mulla on ihanat lapset ja siis mulla on sosiaalinen elämä, mutta joskus sä voit tuntea suuressakin porukassa olevasi todella yksin. Ja se on se kaikkein mun mielestä hirvein tunne mm, olla, niin kuin, että sä koet itse syvää yksinäisyyttä ihmisten ympäröimänä. kyllä. Niin se on niin kuin nyt se, mikä varmaan, että se piste meidän jokaisen sisälle, että me oikeasti nostetaan ja työstetään se, jotta me voidaan löytää se ja yhdistyy. Ja tullaan nyt taas tähän kollektiiviin, koska kyllähän, jos te ajattelette koko maapalloa, niin kyllähän meidän kaikkien se kulta-aika ajattelee myöskin niin, että me ollaan oikeasti kaikki niin kuin, että ei olisi sotia. Mm, Ja joo, jokaisella on oma maansa toivottavasti tulee niin kuin tavallaan, mutta siis että ei olisi niin kuin sitä, no, sitä muuria ihmisten välillä mm. kollektiivissakaan. Joo. No niin, tämmöinen. Joo,
Joo, siis kyllä, joo, se herkkyyssana tuossa nyt tulee. Jaha, hypätään tänne. Mä en oikein muista, että mitä kaikkea mulla oli tää, mutta mennään eteenpäin kuitenkin ja varmaan ehkä palataan jollain tavalla tuohon teemaan tässä kun mennään eteenpäin. Mutta joo, ää, mä oon niin tähän nyt ottanut tälleen näiden perinteisten planeettojen liikkeet tammi-maaliskuulta ja sitten huhti-kesäkuulta. Tämä on nyt tosi jännä kohta, että täällä tämä oinaan ja kalojen merkeissä on nyt hyvin vahvasti näkyvissä tämä siirtymävaihe meille. Miten mä tätä lähtisin selittämään, eli oinashan on eläinradan se ensimmäinen merkki. Ja sehän oinas on sitä vahvasti sitä niin kuin uuden aloittamista. Ja tietenkin aina just se, että astrologiassa niin kuin sitä, että okei, se voi olla, niin kuin, että on vähän sellainen, että minä, tai sellainen, että aina niin kuin päätä pakkaa menossa johonkin suuntaan aloittamassa juttuja. Mutta tälleen kollektiivisella tasolla, että oinas on se kevätpäivän seisauksen kohta, missä taas aloitetaan alusta vuosia. Niin kuin iso aloitusten kohta on tämä. Kun taas tietenkin kalat, kun on viimeinen merkki, niin se on se iso lopetusten kohta. Ja nyt kun täällä pakkautuu tässä alkuvuonna, tässä on tosiaan tammi-helmi-maaliskuun ajan nämä planeetat täällä hyvin vahvasti täällä kalojen lopetuskohdassa ja osa siirtymässä tänne Oinaan puolelle. Ja siellä on myöskin kuunsolmujen siirtymä, eli kuunsolmuthan on ollut nyt, kuunsolmut on aina niin kuin yläsolmu nyt ollut täällä tosiaan Oinaassa, alasolmu ollut täällä vaanmerkissä, ja ne on aina niin kuin vastakkaisilla puolilla, ja niillä on 18 kuukautta, kun ne on niin kuin yhdessä merkkiparissa. Ja nyt tämä samaan aikaan sattuu sitten tämä siirtymä, kun tosiaan se Venus on tulossa Neptunus on siirtymässä Oinaaseen, niin kuunsolmujen linja meneekin toiseen suuntaan. Eli kuunsolmut liikkuu aina eri suuntaan kuin planeetat liikkuu. Kun ne sattuu nyt olemaan siinä aika lailla samoissa kohtaa, niin kun tulee se leikkauskohta, niin tässä on hyvin voimakas tämä tämmöinen, mä niin kuin liitän tämän tämmöiseen niin kuin just aikalinjojen muuttumiseen, kun ää, mä oon lukenut muutamistakin kirjoista ää, Elisabeth Haig on tämä yksi kirjailija, joka on kirjoittanut tämän kokemuksistaan esimerkiksi Egyptin tai muisti takaumistaan Egyptin tämmöisen faaraan tyttärenä siellä se saa niitä opetuksia niin kuin astrologiaankin liittyen ja tämä sama asia muistaakseni on jossain näissä niin kuin esoteerisissa astrologikirjoissa just tämä, että jotenkin siinä vaiheessa, kun ollaan henkisessä kehityksessä menty tarpeeksi pitkälle niin sanotusti, niin tämä niinku muuttaakin suuntaansa tämä eläinradan kulkeminen tai se, että miten me katsotaan. Eli sitten mennäänkin niin, että kalat on ensimmäinen ja mennään tähän suuntaan. Tämä on taas tämmöinen asia, joka on jotenkin ihan ilmassa, enkä ehkä osaa sitä selittää, mutta toivottavasti saatte tästä kiinni. Mutta joka tapauksessa tässä on nyt niin voimakas sellainen kohta, kulminaatiopiste, että meillä vaihtuu tämä jotenkin tämä keikkaa niin kuin toiseen suuntaan. Tuleeko sulle, Sari, tästä niin kuin Oliko se ajatuksia niin, tai saitko kiinni? joo, oliko se niin, että nuo planeetat niin kuin menee Planeetat menee tähän niin kuin vastapäivään? vastapäivään ja tämä Kuun kuusolmu solmut menee myöhään. myötäpäivään, joo. Ja nyt ne jotenkin, niin kuin, tämä liittyy ihan varmasti just näihin aikaikkunoihin ja näihin. Mä luulen, että tästä tehdään semmoinen kvanttihyppy. Me tehdään iso kvanttihyppy tässä tammi-maaliskuun aikana vielä, että se ei ollut vaan pelkästään todellakaan nyt tämä meidän uuden vuoden niin kuin tämä blips, vaan me tehdään täällä nyt ihan valtava semmoinen kvanttihyppy. Nyt mulla alkaa mennä kyllä aikamoiset väreet täällä. Eli tavallaan niin kuin taas astrologisestikin niin tulee semmoinen tietynlainen käännös tuolla taivaalla, niin sehän on nyt aika iso asia. Kyllähän se vaikuttaa nyt herranjestas sitten kaikkeen. Et iso juttu. Niin kuin
Joo, todella iso juttu. Joo, no tosiaan mä en oo, miten mä nyt sanoisin, en ole kaikista asioista ottanut karttoja, mutta sen lisäksi, että kun toi Venus tosiaan, miksi mä puhun koko ajan Venuksesta, kun mä tarkoitan puhun Neptunusta, kun Neptunus siirtyy tänne Oinaaseen, eli ekan kerran 31.3. Mutta sitten täällä on iso asia, mikä tässä on myöskin, on toi, että kun Saturnus on nyt tällä hetkellä täällä kaloissa myöskin, mutta Saturnus ja Neptunus tulee yhtymään tässä alkuvuonna ja ne hengailee niin kuin, silleen semmoisessa niin kuin vaikutuspiirissään tässä niin kuin pitkän aikaa, että ihan tarkka niin kuin sekuntilleen tarkka heidän yhtymä Oinaassa on vasta vuonna 2026, mutta joka tapauksessa tässä alkaa niin kuin olemaan tässä niin kuin maaliskuusta eteenpäin, ja niin kuin täällä nyt näkyy täällä huhti-touko-kesäkuun kartalla, niin täällä on Saturnus ja Neptunus on niin kuin tosiaan yhtymässä, niin sekin on sellainen, niin kuin, no ne kanssa kaksi planeettaa on sellaisia niin kuin hyvin, hyvin niin kuin erilaisia energioita, mitkä yhdistää, mutta mä niin kuin koen, että se Saturnuksen oleminen tuossa Neptunuksen kanssa niin tuo sitä sellaista niin kuin rakennetta siihen Neptunuksen hähmäisyyteen. Monet tuot löytyy hirveästi tekstejä ja kirjoituksia nettipullollaan, että mitä kaikkea se voi tarkoittaa niin kuin täällä konkreettisessa maailmassa. Mä en niihin oikeastaan halua miettiä niitä enempää, mutta enkä niitä tuoda esiin, että jos joku niitä haluaa tutkia, niin sieltä tosiaan löytyy paljon. Mutta se mikä siinä on, että niin kun Saturnuksen ja Neptunuksen tämä niin kuin yhtymä tapahtuu 36 vuoden välein. Et se itsessään, se yhtymä ei ole kauhean harvinainen, mutta se, että ne sattuu tasan tarkkaan täällä Oinaan aloituksessa, niin se on sitten taas joku astrologi tuolla videolla mainitsi, että se saattaisi olla 13 000 vuotta sitten, kun on viimeksi ollut tämä hetki. Eli Wow. se kuuluu tähän samaan sykliin, mikä on tämä eräänlainen tämä ton niin kuin pohjan tähden siirtymä niin kuin, sykli, siinäkin on 13 000 vuoden sykli, niin. Eli ollaan niin kuin tosi isojen asioiden äärellä. No vau, ollaan todellakin. Joo, mutta tosiaan tämä alkuvuosi, tämä tammi-helmi-maalis on tässä nyt jotenkin hyvin tässä niin kuin aloituslopetus ja tätä tämmöistä niin kuin hämmennys ja mennään ees taas. Et sitten tuossa niinku huhtikuusta eteenpäin se lähtee vähän niin kuin sieltä aukenemaan, että kaikki ei ole siellä samassa sumpossa niin sanotusti. Mitäs mulla täällä seuraavana oli? Niin, no tämä tosiaan kans, että kun meillä on niin uusi kuu, joka on se vahva intentioiden asettamisen aika, se kohta, missä aurinko ja kuu on yhtymässä, tasapainokohta, sellainen nollakohta niin sanotusti, niin se on 9. asteessa ollut tuolta viime niin kuin 2024 marraskuusta lähtien on se uusi kuu tapahtunut aina jonkun merkin 9. asteessa. Ja nyt se jatkuu, tämä ysinumero taas jatkuu niin kuin Mikään jännästi ei ole tässä. sattumaa. Eipä niin, eipä niin. Tosiaan tammi-helmi-maaliskuun uudet kuut on 9. asteessa. Ja ensin täällä vesimiehessä, nämä on nyt niin kuin, nämä kartat tässä tällaisia niin kuin vaikutuskarttoja, että jos teillä on niin kuin omalla syntymäkartalla 9. asteessa jotain, niin jonkunlainen, se on hyvin aktiivinen, että se sieltä saattaa herättää jotain vahvoja niin kuin teemoja niin kuin henkilökohtaisesti. Se, että minkälaisen kulman se tekee, niin se tässä nyt tosiaan vaihtuu sitten 3 kuukauden välein. Mutta nyt ensin tuossa tammikuun lopussa ollaan vesimiehen merkissä mä niin kuin liitän, että okei, sitä uusi kuu kun on sitä niin kuin intentioiden asettamista, mutta kun tämä ysimerkki on täällä, niin mä koen, että nämä on nyt tällaisia niin kuin just tätä, että me vahvasti työstetään vielä tätä lopettamisteemaa, niin meillä on 3 kertaa tässä tavallaan semmoinen, vähän niin kuin kysytään, että okei, mitäs me ollaan nyt tässä vesimiehen
merkkiin liittyen tammikuussa, mitä me voidaan, mistä me voidaan päästä irti, mikä voi tulla lopetukseen. Ja niin kuin tuossa puhuttiin tuosta nuotiotulesta, niin kuin vesimies liitetään yhteisöllisyyteen ja tulevaisuuteen, niin tässä nyt tosiaankin tammikuussa se teema jotenkin on hyvinkin esillä se, että millä tavalla me voidaan olla yhteisössä, mikä se on se, onko meillä jotain sellaisia sisäänrakennettuja, mistä ne on sitten tulleetkaan meihin, jotain sellaisia, missä me et, ää, tämmöisiä, mikä tämä sana nyt on, tämmöisiä niin kuin rakenteita ja uskomuksia, että tällä tavalla vain minä voin olla yhteisön jäsen. Niin jotenkin nyt se, että me päästetään irti sellaisista ja aloitetaan joku uusi aika, tämmöistä, niin kuin, että miten me päästään tasapainoon siihen, niin se on mun mielestä tämä ensimmäisen uuden kuun teema vahvasti. Niin ja varmaan just noin sukulinjat, kaikki mitä nyt puhdistellaan, niin liittyy tähän. Ja sitten mua taas hymyilyttää tämäkin, että ei ole taas mikään sattuma, että jos huomaa katsoo, kaikki nämä uudet kuut on nyt niin kuin jokaisen kuukauden loppupäivinä. Eli Mm, taas ollaan niin kuin, tavallaan, jos tullaan niin kuin symbolisesti tähän, meidän gregoriaaninen kalenterikin menee nyt tavallaan näyttää sen, että juu, uusi kuu on aina niin kuin loppukuusta. loppukuusta, eli se loppuun saattaminen, että tämäkin pisti äsken vasta nyt silmään Joo. tämäkin juttu, että ja jotenkin nuo sukulinjat ja just mitä sä sanoisit, vanhat rakenteet, koska mun mielestä kaikki nämä sukupolvelta toiselle hyppäävät tavat, ajatus, toiminta, käyttäytymismallit, nehän on vanhoja rakenteita, joita me jokainen yksilötasolla täällä myöskin puhdistetaan ja murretaan tällä hetkellä pois. Sitten tullaan Mm, tähän suurempaan, tullaan maan, karmoi, oman, niin kuin, no me asutaan Suomessa, jokaisella maalla on omat kulttuurinsa, historiansa, maaperässä oleva vanha rakenteensa, niin, ja sit tullaan taas siihen, että tullaan planetaarisen, meidän äitimaan sielulla omat vanhat karmansa, niin kuin, tiedättekö, että sitten mennään taas tuonne vertautuu. maailmankaikkeudeseen, niin kuin Joo. taas ylemmäs ja ylemmäs, että siellä on vanhat rakenteet, mitkä uudistuu. Siis joo, eihän mikään pyhän geometrian, vaikka elämän kukka, mikä on kaiken perusta, eihän se muutu, mutta sen energia muuttuu, eli se vaikuttaa koko maailmankaikkeuteen. Sitten kun me mennään taas siitä niin kuin yksilöstä Mm, laajempaan, niin kaikki muuttuu. mm, Niin. Joo. Joo, helmikuun uusi kuu on kaloissa. Ja siellä on nyt sitten kaloissa on 6 planeettaa kaloissa. Eli se kalojen herkkyys, niin kuin se on niin korostunut. Ja siellä niin kuin, jotenkin se vahvasti se, että okei, mistä harhoista, harhakuvista, tämmöisistä illuusioista, mistä me voimme päästää irti, mikä on aika tulla niin kuin päätökseen, mikä niin kuin, että kun, kyllähän meistä moni varmasti on työstänyt todella paljon kaikkia asioita, mutta ne on niin syvärakenteita, että jotenkin se niin kuin, että se kaloihin, vesielementtiin liittyvä soljuvuus ja se joku sellainen niin kuin, mä en oikein osaa, en mä osaa kuvata tätä, kun mä niin kuin jotenkin, me nyt ollaan siellä niin kuin meressä ja siinä ei ole mitään, tai jotenkin mulla tuli tuossa, kun mietin näitä juttuja, niin tuli sellainen, niin kuin, että kun meressä, kun venellä mennään tai millä mennäänkään siellä, niin siellähän ei ole katuja, siellä ei ole reittejä. Siellä mennään, missä mennään. Se on joku niin eri maailma, että me ollaan nyt niin vahvasti sellaisessa niin kuin täysin rakenteettomassa. Ja nyt tulee mieleen, kun täällä näkyy tämä ruudukko täällä kaikissa näissä sivuissa, niin kun mä rupesin tekemään tätä
PowerPoint-esitystä, niin tämä ruudukko ilmestyi. Mä en oikein tiedä, mistä se tuli. Ja sit mä ajattelin, mä en jaksa ruveta etsiä. Se on nyt joku asetus, joka nyt vahingossa mennyt päälle, mutta kun tämä nyt jotenkin mun mielestä liittyy vaan, okei, se ei ole sitä kalojen sitä rajatonta aluetta, vaan se on just jotain, kun meillä on täällä nyt just tämä muodostumassa tämä niin kuin, ihmeellinen yhteys tähän maailmankaikkeuteen, niin kuin se Sari puhuit, että se kerrostumat, niin kuin kaikki liittyy kaikkeen sieltä niin kuin pyhän geometriankin niin kuin kuviot, kun ne on niin kuin kaikessa meissä ja luonnossa ja tuolla maailmankaikkeudessa, niin tämä ruudukko nyt jotenkin täällä kuvastaa sitä koko ajan ja muistuttaa meitä. Valoverkko, kato, se on niin kuin valoverkko toi No niinpä. kvanttiverkko, missä kaikki ollaan. No sitten maaliskuun uusi kuu Oinaassa, se on just mennyt jo, se on vielä minuutti, että se on mennyt tuonne 8 asteen puolelle, mutta se on kuitenkin vahvasti tätä 9, niin viimeinen irtipäästö, uusi aloitus, ja siinä he tuossa uudessa kuun 29. päivässä on myöskin osittainen auringonpimennys, eli siellä on niin kuin todella vahvat energiat tuossa maaliskuussa. Jees, sellaisia on meillä tässä luvassa maaliskuussa. Ää, joo, tästäpä mulla ei nyt olekaan tämä kalvo. Tässä on tosiaan, täällä on tosiaan kaikkia näitä galaktisia, miten nämä tänne liittyy. Ja ehkä mun oli ajatus tässä katsoa vähän, että missä 9 asteessa, että mä jätän nyt tämän tähän, että tästähän voi ottaa kuva ja vähän zoomaa isommaksi, jos haluaa katsoa, että mitkä galaktiset on siellä 9 asteen tuntumassa. Et sen mä tiedän, että täällähän on toi Antares on tuolla 10 asteessa, Antares Aldebaaran linja, mutta joo, mä jätän tämän vähän silleen auki tähän, että jos kutkuttaa, niin sieltä voi katsella, että mitkä galaktiset energiat sieltä nousee. No sitten, tämän halusin myös ottaa tämän Venuksen ja Auringon yhtymän. Eli Venus ja Aurinko, kun tekee tätä 8 vuoden sykliä ja tekee tätä upeata kukkaa tuolla taivaalla, tai meistä katsoen se näyttää siltä, että he tekevät tällaista upeata kukkaa ja muodostaa tällaisen viissakaraisen tähden. Ja tosiaan siellä on tämmöinen 8 vuoden sykli tai 4 vuoden sykli. Eli nyt meillä on sitten maaliskuussa tämä yhtymä, tämmöinen niin sanotusti uusi Venus, kutsutaan sitä uudeksi Venukseksi, niin se on Oinaassa. Jälleen tämä Oinaskohta täällä niin kuin korostuu ja niin kuin näkyy, niin täällä on 4 planeettaa, tai hetkinen, nämä ei ole kaikki planeettoja, että siellä on toi onnenpiste ja kuunsolmu on siellä kaloissa ja 4 planeettaa on sitten Oinaassa. Eli jälleen vielä siellä maaliskullossa ollaan niin kuin vahvasti tässä muutos ja uuden aloitus taitoksessa. Tosiaan niin tämä Auringon ja Venuksen tämä yhtymä, niin se on jotenkin tämä niin kuin pyhä feminiini täällä nyt, niin kuin, tämä on joku taitekohta ja me Sari tästä puhuttiin ja jotenkin mulla tuntuu, että sulla oli tästä jotenkin sellaista niin kuin, jotain sellaista tuli. Joo, ensinnäkin mun on pakko sanoa nyt, siis toi on niin tajuton pyhän geometrian kuva, että mä melkein sanoisin, siis tämä missä on tämä Venus 2024-2032, mä melkein sanoisin niin, että mä voisin jopa niin kuin, tiedätkö, tyyli ottaa valokuvan tosta ja tavallaan niin kuin, päivittäin vähän aikaa katsoa mulla on tossa on ihan valtava koodaus. Ei. Siis ihan valtava koodaus. Ensinnäkin nyt kun mennään pyhägeometriaan, niin siis toi valtava elämänkuka-symboli ja kaikki. Ja jos katsoo tuohon ihan keskellä, se muodostaa meille ihmisille, siellä on täydellinen sydän tuossa. Niin kuin, Mm. niin kuin, tässä on niin paljon, ja siis tämä geometria kaikki, tämä on jotenkin niin valtava, kuulee, sä oot tehnyt nyt upean kuvan, niin kuin, että tuossa En on ole niin kuin, tehnyt siis itse sitä, mutta no, mutta joo, mutta löytänyt sen, tai joo. miten sen nyt, niin kuin, että siis tässä nähdään tämä pyhän geometrian ensinnäkin maailmankaikkeudellisuuden
Tämä on maailmankaikkeudellisuuden ydin, eli meidänkin ydin on tässä. Mm, Kuva. Niin kuin, tiedätkö, että tämä on jotenkin niin kaunis, että mä jotenkin ihan mieletön. Mutta joo, ajatuksena mulla tuli tommonen tuon Venuksen ja Auringon yhtymästä, että kun Venus on se feminiini planeetta ja se aurinko, niin kuin tavallaan mä näen se sillä lailla visuaalisesti osuu niin kuin siihen Venukseen, että se auringon valo valaisee feminiini energian ylös täyteen loistoonsa. uh, Niin, mulla tuli niinku jotenkin semmoinen tämmöinen kuva siitä, kun siitä puhuttiin, mm, että tämä on, niinku, tää on niin valtava, ja tuosta vuodesta, pakko vielä sanoa tuosta vuodesta 2032, siitä ollaan paljon puhuttu, että tämä on just tämä kokonaisuuden siirtymäaika, että vuonna 2032 ollaan aika niinku pitkällä siinä niin sanotusti kultaisessa ajassa, tai mm, kuka nyt milläkin nimellä sitä haluaa puhua, että sitä aletaan olemaan aika valmiitakin, tai niin kuin sillä lailla mm. valmiita koskaan olla, mutta siis se iso Niin, siirtymä on niin kuin mennyt on. eteenpäin. Joo, niin, joo, näin se varmasti on. Sen mainitsen tästä, että mä vähän meinasin, että mä otan tähän kuvan siitä, että kun mä puhun noissa galaktisen luennoilla ja sitten myöskin tulkinnoissa niistä 4 kosmisesta keskuksesta, jotka sieltä syöttää meille sitä suoraa lähteen valoa, niin en nyt ottanut sitä päälle liimannut tähän sitä, mutta nyt juurikin tämä niin kuin, oinassa oleva yhtymä niin on oppositiossa, eli sieltä tulee täältä vaan merkistä, mistä 2 asteesta juurikin tasan tarkkaan, niin tulee se supergalaktisen keskuksen energia myöskin tähän upeeseen yhtymään, Venuksen ja Auringon Wow. yhtymään. Ja tosiaan siellä on 3 niistä 4 keskuksesta on näissä 5 Sakaran niin kuin kohdassa joko yhtymässä tai oppositiossa. Eli se kosmisuus on tässä, niin kuin puhuit, että tässä on niin kuin tosi vahva symboliikka ja se tulee tuolta niin kuin ihan niin kuin, se kertautuu tuonne niin kuin maailmojen ääriin. Joo, tämä tosiaan maaliskuu on niin kuin huikea kuukausi, että jos ajattelee, että siellä on osittaista auringonpimennystä, siellä on tämä yhtymä huhhuh, joo. Tämmöinen kartta sitten seuraavaksi, eli mm, Suomen syntymäkartta ja sitten transiitit tuolla myöskin tälle päivälle. Mä en ole Suomen karttaa oikeastaan tulkinnut kauheasti, mutta halusin sen kuitenkin nyt tässä katsoa, että miltä se näyttää ja miltä nämä transiitit näyttää. Pari asiaa täältä niin kuin nousi vahvasti esiin. Eli tosiaan niin mä en nyt pysty tätä suurentaa, että sit jos tätä haluaa katella tarkemmin, että missä nämä on, mutta tosiaan tämä on niinku syntymäkartta, eli täällä sisärundilla on nämä Suomen syntymäkartan planeettojen ja asteroidien sijainnit, ja siellä on tosiaan nyt otettu nämä Kalevalan asteroidit ja sitten Atlantis. Ja no sitten tuolla on Herakles, mä kattelin sitäkin vähän, katoin, että mikä se on. Herakles on no, sankari, sankari myyteissä, niin se on tuolla, mutta tosiaan Kalevala-asteroidit niin kuin tärkeimpänä tässä. Se, mitä nyt syntymäkartalta täältä nousi ensinnäkin, että aurinko on 13, melkein 14 asteessa täällä Jousimiehessä, ja siellä on tosiaankin tämä Great Attractor. Yksi näistä kosmisista keskuksista on täällä auringossa. Meidän aurinko on yhtymässä, Suomen aurinko on yhtymässä, ja se kyllä tuo jotenkin sellaisen, en mä tiedä, tämä on myös sellaista aluetta, että mä en niin kuin maiden niin kuin syntymäkarttoja en ole tulkinnut, mutta et kyllähän se tuo tähän meidän niin kuin syvään suomalaisuuden olemukseen jotenkin hyvin kosmisen yhteyden sellaisen, että meillä on tässä että jos nyt henkilökohtaisesti, jos aurinko on niin kuin yhtymässä tuohon, niin sehän tuo sellaisen ihan mielettömän yhteyden
meidän niin kuin, tai siihen omaan korkeampaan voimaan ja näin poispäin. Ja se näyttäytyy jotenkin semmoisena vahvuutena myöskin niin kuin persoonasta, mutta niin kuin tälle maatasolla, niin se voi olla, että meillä on vähän niin kuin, että kyllähän se tavallaan meissä näkyy se hyvin vahvasti. Meissä on hyvä sellainen syvyys meissä suomalaisissa. Toisaalta sitten täällä myöskin, kun meillä on ykköshuoneessa täällä Pluto ja meidän niin kuin kuun alasolmu, ja mä jotenkin ajattelen nyt täällä sitten myöskin semmoisena todella vahvana, Pluto tuo sitä vahvuutta ja voimaa niin kuin pienenä kansakuntana ja että meillä tämä niin kuin meidän kollektiivinen perimä, niin meillä on hyvin vahva tietoisuus siitä, että mistä me ollaan tulossa. Ja sitten täällä on Tapio, metsänvaltias, on täällä niin kuin kakkoshuone. Kakkoshuone on meidän niin kuin resursseja, niin se jotenkin, että me ollaan yhtä luonnon kanssa. Täältä tulee tällaisia niin kuin tosi semmoista niin kuin vahvoja, syviä elementtejä. Tuleeko sulle nyt tähän kohtaan jotain ajatuksia? No ensinnäkin toi Tapio ja toi metsä ja sehän on meidän suomalaisen niin toi luonto, mutta mä menisin nyt taas tämmöisen vähän niin kuin kollektiivisempaa, että tää on niin käsittämätöntä ihmisten ajatusmaailmaa, että täällä on nyt tämä ilmastonmuutos menossa ja siihen kerätään niin kuin kauheasti rahat ja tehdään kaikkea, kun pitäisi nyt ymmärtää se, että joo, okei, siellä puhutaan, että jäätiköt sulaa ja sitten, ja näin tapahtuukin. Mä en siis poista sitä, etteikö näin tapahtuisi. Mutta nyt pitää muistaa, kun tämä on luonnollista äitimaan sykliä, ja tämä niin kuin muuttuu, meidän luonto muuttuu, meidän eläimistö muuttuu, ja sen kuuluu mennä semmoisessa tietyssä, niin kuin, tiedättekö, syklismi, kun ihminen on niin, mä sanon nyt sanalla pölö, että se kuvittelee olevansa luomakunnan kruunu ja menevänsä sorkkimaan sinne ja tekemään jotain muutoksia jonnekin. Mä en tarkoita sitä, meidän ihmisten pitäisi muuttaa kaikki meidän just kulutusta ja roskaamista ja tätä, mutta sillä ei ole mitään tekemistä ilmastonmuutoksen. Niin kuin, Joo, tiedättekö te, mitä mä tarkoitan? Mä anteeksi, kyllä. nyt menee tämmöisen vähän niin kuin, ehkä poliittisenkin, tai mutta jotenkin, että mun mielestä nyt ihmisten tarvitsisi nähdä just sen nimenomaan syvä yhteys luontoon, ymmärtää se, että me ei pystytä, eikä meidän kuulu mennä sorkkimaan pistämään kemikaalivanoja taivaalle tai menemään sorkkimaan, että niin tai näin tai noi ei voi tehdä, koska luonto tulee aina niin sanotusti, miten mä sanoisin, voittamaan. Mutta kun Kyllä. ihminen luulee olevasi niin helkutin niin kuin viisas tässä viisaudessaan, niin mun mielestä tämäkin tämä syvä yhteys, että meidän pitäisi sitäkin niin kuin vahvistaa itsessämme sitä luontoyhteyttä, koska meillä on vahvasti meidän suomalaisten, niin kuin siellä, niin tämä on se, mitä kannattaisi voimistaa, niin kuin sitä eläinten luonnon yhteyttä, sitä kaikkea ja äitimaan maadottumista, kaikkea sitä, kyllä. Joo, joo, ja jotenkin se, kyllähän meille monelle se niin kuin luonto on niin kuin tavallaan vähän itsestäänkin mutta mä itsekin kohdalla niin kuin mietin sitä, että mä kyllä käyn paljon kävelee tuolla ja halaan puita ja jouluaikaan halailin tuolla kallioita. Mä keksinkin uuden kallion halaajatermin. Ihana, ihana, Niin pitää kokeilla. joo, joo, niistäkin saa ihanasti voimaa kyllä todella, mutta et, et, et tää, et, joo, tästäkin varmaan jotain sellaisia niin kuin ehkä syvempiä ja uusia muotoja varmasti tulee, mutta just todellakin tärkeää muistaa se, että me ollaan niin kuin metsäläisiä hyvällä tavalla ja sitten toisaalta me kaikki maailman ihmiset ollaan, mutta nyt kun puhutaan Suomen kartasta ja puhutaan suomalaisista, niin keskitytään siihen, mutta siis sillä lailla, että et, tota, joo, ja tässä kohtaa mulle tulee ja itsellekin niin kuin muistutuksena se jotenkin sellainen ajatus näistä, tämä vähän niin kuin pomppaa ihan eri juttuihin kuin tähän suomalaisuuteen tai mihinkään oikeastaan, mutta jotenkin nyt tuli mieleen niin kuin se, että nyt kun me ollaan tällaisessa niin kuin hämmennyksen odotushuoneessa ja sillä lailla, ja se tosiaan ää, haetaan niitä kohtia, herkimpiä kohtia itsestämme, niin se semmoinen jonkunlainen
mikä se nyt on, harjoitus tai niin kuin oma mekaniikka omalle itselle, että millä tavalla sä löydät sitä, miten sä teet. Ja totta kai meillä on ihan niin kuin, me molemmat tarjotaan palveluja ja autetaan ihmisiä ja on paljon erilaisia muotoja, millä me saadaan niin kuin, millä me voidaan toinen toisiamme auttaa, mutta meillä täytyisi, mun mielestä meillä jokaisella täytyy olla, ja nimenomaan se oma tapa, ei keneltäkään kysytty. Totta kai sä oot voinut ottaa oppia niin kuin monista asioista, mutta joku sellainen oma tapa, että millä mä pidän oman mieleni niin kuin silleen, että okei, nämä aspektit mä ymmärrän, että on hämmennys meneillä, mutta millä mä saan sen rauhoitettua? Keho, millä mä saan sen rauhoitettua? Ja, niin kuin, ja sitten se sieluyhteys, niin niihin niin kuin, olisi jotenkin hyvä miettiä joku sellainen, että mikä on se mun tapa. Tämä on jotenkin niin kuin, kanssa joku sellainen klisee, mutta itsekin taas, niin kuin, vaikka mullakin on monenlaisia niin kuin, tässä vuosien varrella tullut, mistä mä voisin ottaa, mutta ne jotenkin aina jää johonkin, että et totta kai välillä ei vaan myöskään edes jaksa, ja sekin on ihan ok, mutta joku sellainen, että niin kuin, jostain, mistä itse pitää kiinni. Mm. Joo, no mut sitten Väinämöisen paluu lukee tuolla 5.7.2025. Se jotenkin tuolta halusi tulla esiin, eli Väinämöinen on täällä Suomen, tai Väinämöinen asteroidi on täällä Suomen kartalla 28 asteessa leijonassa, ja jotenkin se leijona, kun on se ylväs ja sydämellinen ja haluu niin kuin, siellä on sellaista niin kuin upeata, jotain sellaista niin kuin loistetta ja sellaista, mikä haluaa tulla esiin ja haluaa tuoda niin kuin näkyviin, niin se Väinämöisen viesti, jos nyt ajatellaan sitä jotenkin sitä niin kuin Kalevalan avainta, mitä se Kalevala on niin kuin ytimessään tuomassa meille, mitä sen koodaukseen sinne niin kuin on niin kuin sisäänrakennettu, niin jotenkin se on täällä hyvin vahvana täällä Suomen kartalla. Ja nyt tosiaan nyt tässä päivässä se ei ole vielä, toi Väinämöinen oli muistaakseni 24 astetta täällä, eli lähestymässä tätä omaa niin kuin paluupistettään, niin jotenkin siinä on joku sellainen kulminaatiopiste, että me voidaan nyt niin kuin, voidaan nyt tätä niin kuin kansana ja yksilönä jotenkin tuoda tätä viestiä, syvää viestiä jostain, mikä on sitä herkkää ja autenttista ja totuudellista. Kyllä. Ja jotenkin just se koko Kalevalan tämä, miten se on tähän tullut niin kuin läsnä olevaksi muutaman vuoden aikana, että kun siellä on niin valtava se tietoisuus siellä, ja koodaus siellä Kalevalassa, niin se näkyy myöskin tuolla taivaalla ja liittyy meidän suomalaisuuteen ja tähän, mitä valohommeleita täällä tapahtuu, niin kyllähän me tämmöinen, että kun meillä on niin kuin jotenkin, mä koen just tuon metsän ja tuon maadottu kaiken, että me ollaan niin, jotenkin kuitenkin suomalaiset on hyvin tasapainoisia sen niin ylhäällä kuin alhaalla olevan niin kuin kanssa, niin kuin, että me ollaan niin kuin kansakuntana niin kuin semmoinen siinä asiassa aika tasapainossa, että kun meillä on niin mahtava tai luonto ja me tiedetään luonnon parantava voima, me käytetään sitä kuitenkin aika paljon, jokainen täällä suomalainen käyttää sitä luontoa tavalla tai toisella oman hyvinvointinsa niin kuin tukemiseen, silloin me pystytään myöskin niin kuin tietoisuus ehkä avautumaan tuonne tosi laajalle, kun me ollaan hyvin maadottuneita. Mä koen se jotenkin myöskin näin. Joo, kyllä meillä on voimavaroja, mistä ammentaa, se on ihan just niin. No mennään sitten katsomaan, mitäs meille joo. Mä nostin kortteja tuosta Galaktisen perimän korttipakasta, joka on ihan huikea kyllä tuomaan näitä viestejä, kun sieltä niitä katsoo. Ja tuli kyllä nyt vahvasti andromedalaista viestiä ja sitten Lyyralta. Eli
Confusion Andromeda ja New Paradigm Andromeda-kortit. Eli tämä hämmennys tuli täältäkin korttien kautta meille nyt niin kuin tähän, ja nämä kaksi korttia kyllä vahvasti liittyy toisiinsa, andromedalaisten todellisuus tai maailma on jollain tavalla muotoutunut sellaisesta jatkuvasta muutoksen tilasta. Eli niillä on se, niin kuin se shiftaus menee koko ajan, että niillä ei niin kuin ole tällaista, näin mä sen käsitän, en ole saanut mitään sellaista tarkkaa visuaalista kuvaa, mutta ei ole esimerkiksi tällaista konkreettista maailmaa, missä kaikki on näennäisesti, ainakin meille näyttäytyy visuaalisesti, pysyy samana, kadut on tossa ja talo on tommonen ja se on tossa, niin siellä ne kaikki niin kuin muuttuu ja he itse muuttuu. Ja se niin kuin jotenkin se energia, että semmoisessa, niin kuin se on niin iso kontrasti siihen, mitä me ollaan totuttu, niin se on nyt jotenkin tuomassa tämä energia meille sitä niin kuin tukea ja apua siihen, että että se todellisuus voi olla toisenlainen silti kaikki on ok. Tosiaan kun nyt ollaan tässä hämmennyksen vaiheessa ja siirtymässä johonkin ihan uuteen todellisuuteen, niin ne on tämän niin kuin jollain tavalla uudenlainen sisäistäminen siihen, että niin kuin nyt tuossa on tullut esiin, että varsinkin tämä alkuvuosi niin on jotenkin tätä isoa siirtymää ja muutosvaihetta, niin he on nyt auttamassa sieltä. Ja sitten lyyralaisten tällainen suojelunhalukortti tähän tuli, ja lyyralaisilla on niin kuin vahvana ominaisuutena tämä suojelunhalu tämmöisenä leijonaemomaisena, joka niin kuin, tietenkin on sinällään erittäin hyvä ominaisuus, mutta sekin voi mennä liiallisuuksiin ja tukahduttaa tietyllä tapaa sen suojelun kohteen. Ja sitten just aina liiallisuudet johtaa polariteetteihin, niin ää, en tiedä, tämä suojelun halu liittyy tietenkin just tähän, että me halutaan ehkä suojella sitä vanhaa jostain syystä, vaikka me halutaankin siirtyä, että se on niin vahva se niin kuin turvallisuuden tunne meissä, tai se kuvitelma siitä, että kun me pidetään jostain ja suojellaan jotain, niin silloin meillä on hyvä olla, kun se on kuitenkin se joku ihan uusi ja tuntematon, saattaa olla pelottavaa, hämmentävää vähintäänkin. Niin tämä liittyy ehkä siihen, mutta ihan kaikenlaiseen suojeluhaluun, on se itsessä, meissä muissa, niin kuin, tai muiden suojeluun, niin kuin perhepiirissä tai lähipiirissä tai maan tasolla tai mitä vaan. Mitä sulle, Sari, tulee näistä mieleen? No mulla tulee, siis toi on ensinnäkin toi andromedalaisten aivan huikea, koska nehän on nyt tullut paljon niin kuin, munkin lähelle ja niin kuin olen kanavoinutkin heitä tosa, että ihanaa. Ja lyyralaiset, mä ymmärrän heidän suojeluhalu, koska heillähän on meidän DNA-pankki. Eli hän suojelee meidän niin kuin DNAta myöskin, eli silloin meitä tosi vahvasti. Eli ymmärrän senkin, mutta se on just se, että se tukahduttaminen, että mulle joskus silloin, kun mä oon ensimmäisen lapseni saanut, jotkut nauriskeli, että no sä et päästänyt Henri 10-vuotiaanakaan ajamaan edes teidän läheisellä hiekkatiellä polkupyörän kanssa. Eli joo, no on hänestä kasvanut todella ulospäin ja kaikki niin kuin hyvä, ihana nuori mies, mutta niin, tavallaan me voidaan tukahduttaa myöskin niin kuin sillä liiallisella suojelun halulla toisemme. On se Mm, sitten sun lapsi tai mikä mm, vaan asia, niin mm. liiallisella suojeluhalulla me voidaan tukahduttaa kaikki ja se ei ole tarkoituksenmukaista. Joo, se taisi olla sitten meidän ainakin kalvoista viimeinen setti tai sivu, ja mietin, että onko tässä, mihin voidaan lopettaa vai ollaanko, onko meillä kaikki sanottu, mitä tähän hetkeen tuntuu tärkeältä. Me ollaan tänne ainakin pääkaupunkiseudulle tuli valkoista ihanaa lunta, jotenkin Samoin tänne. tuntuu ihanalta.
sekin tuntui siltä, niin kuin olisi tosiaan kyllä tullut, niin kuin, että tavallaan, että eilen oli täysin vihreätä ja maa paljas, ja sitten tänään niin kuin tuli se uusi alku tavallaan, että se valkoinen maa, niin kyllähän sekin ihanaa on, mutta ehkä mä vaan sanoisin nyt, että koitetaan jaksaa. Tai niin kuin sillä lailla, ja ehkä semmoinen, että kannattaa niin kuin nyt vaan olla tosi paljon sitä armoa ja lempeä itselle. Todellakin, joo. Näin se tuntuu, että on niin kuin, joo, iso siirtymävaihe. Et ei nyt sillä lailla sitten sinne kuntosalille rehkimään, tai en tiedä, onko jollakin nyt vahvasti jotakin tuo uuden vuoden lupauksia, on se sitten mitä vaan, millä elämänalueella tahansa, mutta se just, että niinku pitää olla sitä sellaista ää, fleksibiliteettiä, että okei, tajuu, että aha, okei, tämä nyt ei ollutkaan se oikea suunta, että mennäänpä tälle vähän. Ja, Joo. Et mun puolesta ihan tosi paljon kiitos ja kaikille ihanaa uutta vuotta, vaikka tämä tuntuu siltä, että joo, koittakaa jaksaa, mutta ihanaa uutta vuotta ja kiitos mun puolesta. joo, kiitos mun puolesta kanssa ja aivan ihanaa uutta vuotta ja tämä yhdessä mennään eteenpäin ja aivan niin kuin huikeata aikaa ja jee. Iloa jokaiseen päivään, kun yrittäisi löytää, niin se olisi ihan mahtavaa. Kyllä. Iloa, Yes, valoa, rakkautta. kyllä. Kiitos Tiina. Kiitos Sari. Moi moi. Moi!